Elämä on kyllä nykyisin helppoa. Kaiken voi hoitaa digitaalisesti, eikä tarvii enää pankissa jonotella, eikä istuskella tuolla virastoissa. Ja kaiken kaikkiaan niin ruuankin voi tilata vaikka kotiovelle. Niin, jos silleen haluaa. Kyllä sä totta puhut tuossa asiassa, mutta kyllä on muutama seikka, jotka vähän tökkii. Arvaappas mitä. No, esimerkiksi noi sivulla käytettävät kielet. Kun siellä on chattia ja siellä on pottia ja kun ei sitten oikeastaan itse tiedä, mitä sieltä hakisi. Niin, ja voisihan sinne sulkuihin ainakin laittaa, että mitä mikäkin tarkoittaa, että niin kuin, ajatellaan nämä virastojen nimetkin, kun oli kauhea niin kuin boomi, että yhtäkkiä kaikki virastojen nimet pitää olla englantia tai latinaa, ja onneksi posti nyt älyisi tulla takaisin, sillä luopui siitä itellä, se oli ihan hirveä nimi kyllä. Aivan. Ja sitten toinen juttu. Ihan ensimmäisenä siellä pitäisi olla ne saapumisohjeet, yhteystiedot, kun ei sitten tiedä oikein mihin pitäisi lähteä ja minne pitäisi mennä, mistä se löytyy. Niin, ja mihin pitää ottaa yhteyttä sitten, jos ei onnistu. Et sivulla on kyllä muuten aika paljon kaikkea pientä bränttiä ja tavaraa, vaikka miten joo. Paljon. Niin, ja sitten siinä on aina ne kaikki varmistukset ja pitää olla salasanat ja laitteet siinä äärellä ja kaikki pitäisi olla niinku valmiusasemissa, että se on hankalaa. Ollaanko me vanhoja? No ollaan me nyt vanhoja tietysti, mutta me ollaan viisaita. Niin, se on sitä elämän viisautta. Nimenomaan.